Miksi tiekirkko? Keravan kirkko, kuten monet muut kirkot Suomessa, on auki joka arkipäivä kesällä. Se on hieno paikka, jossa pitää hengähdystaukoa, jossa hiljentyä, jossa rukoilla. Joskus seurakuntalainen voi olla yksin kirkossa. Joskus hän voi nauttia hiljaisuudesta muiden seurassa. Suomalaiset etsii usein mielenrauhaa luonnosta, mutta voi etsiä sitä myös omasta paikallisesta kirkosta. Tervetuloa tiekirkkoon!